Tervehdys! Tänään kurkataan hiukan tarkemmin neidonkranssia eli Francoa appendiculatta latinankieliset nimeltä. Ja tämä laji kasvaa kotoperäisen ainoastaan Chilen seudulla. Ja Chilen alkuperäiskansoista niin maputset on hyvin pitkään käyttänyt tätä haavojen hoitoa ja haavaperäisten tulehdusten ehkäisy. Ja tietenkin tuollaisesta trooppisesta lajirunsaudesta niin on paljon helpompi löytää tällaisia kansanlääkinnällisiä mahdollisuuksia kuin mitä esimerkiksi suomalaisista paljon suppeimmasta lajikirjosta. Vaikka toki suomalaisissakin kasvilajeista löytyy paljon hyviä käyttökelpoisia ominaisuuksia, mistä Lönnrothkin on kirjoittanut jo 1860 Flora Fennicassa. Ja aivan niin kuin suomalaistenkin perinnekasvien käyttötarkoitus käy järkeä, niin sama se on tämän neidonkranssinkin kohdalla. Mutta sitä ennen vaan pitää ymmärtää, että mitä näiden lajien vaikuttavat aineet on. Kasveja on käytetty perinteisesti monien vaivojen hoitoon ilman, että on ollut minkäännäköistä mahdollisuutta ymmärtää sitä, että millaisista vaikuttavista aineista hyvät ominaisuudet mahtaa johtua. Ja näiden vaikuttavien aineiden tunnistaminen ylipäänsä niin on ollut mahdollista vasta noin 100 vuoden ajan. Ja toisaalta toisten aineiden tarkka tunnistaminen on tullut mahdolliseksi vasta 2000-luvulla. Ja kun vielä tiedetään se, että yhdestä lajista voi löytyä yli 10 000 yhdistettä, niin on tietenkin helppo ymmärtää se, että ei kaikkia kasvikunnan yhdisteitä voida vieläkään millään tuntea. Tästä neidonkransista tehdyt tieteelliset tutkimukset, niin ne on tukenut maputsekansan havaintoja, koska tämän lajin aineet on ollut yllättävän tehokkaita monia bakteereita, kuten vaikka Staphylococcus aureusta vastaan. Mutta kukaan ei kuitenkaan tutkinut, mitä nämä aineet on, eli niistä ei tiedetä yhtään mitään. Ja tämän takia just kasvien kemiaa on todella jännä tutkia tarkasti, koska aika usein saa olla aivan uuden tiedon äärellä. Sattuneesta syystä me tunnetaan tämän lajin kemia varsin hyvin. Ja sen kemiamittareissa nähdään huippulukemat tannineissa, antioksidanteissa ja hapettuvissa yhdisteissä. Ja käyttääkseni epätieteellistä termiä, niin nämä lehdet suorastaan pursuaa L-tannineita. Ja voidaankin pitää melko selvänä, että tämän lajin antibakteeriset ominaisuudet, niin ne nimenomaan tulee näistä L-tannineista. Ja nyt ei puhuta horsmamaisista, helokkimaisista, tammimaisista, kurjenpolvimaisista tai edes granaattiomenamaisista L-tannineista, vaan nyt ollaan vähän harvinaisemman yhdisteryhmän äärellä. Valitettavasti en voi tätä L-tanninen ryhmää tässä vielä teille paljastaa, mutta sen avulla tämän neidonkranssin kemiallisen evoluutiopisteet nousi aina tasolla 4/5, eli loistava valinta maputse-kansalta. Eli meillä on siis aika paljon vielä opittavaa ja ymmärrettävää luonnon kemiallisessa monimuotoisuudessa. Ja esimerkiksi näiden kasvien antibakteeristen aineiden kohdalla niin kasveilla on muutama miljoona vuoden etumatka. Ja hyvä uutinen on se, että mahdollisimman monimuotoisesta kasvikunnasta niin on mahdollista löytää vastauksia vaikka antibioottiresistenssiin. Meidän täytyy vain ensin oppia kysymään kasveilta oikeita kysymyksiä ja sen jälkeen meidän täytyy oppia lukemaan kasvien luonnollista kemiaa. Moikka! Nähdään!